Olen koiran kasvattaja Maarit Häjärvi ja mulla on tuo Sinnikujan kennel. Se on perustettu vuonna 2015, kun ensimmäinen pentue syntyi. Kasvattajan tehtävä on valita huolella pentuen vanhemmat niin terveyteen kuin luonteeseen kuin ulkonäön suhteen. Ja ulkonäköasioissa, niin esimerkiksi koiran rakenne, niin sehän liittyy myös terveyteen. Amerikan Akita on vankka, isokokoinen ja pystykorvainen rotu. Ja rakenteeseen liittyen niin rodun terveysongelmia esiintyy ehkä eniten luustossa. Esimerkiksi erilaiset nivelvaivat ja spondyloosi tai ristisideongelmat. Amerikan Akita on luonteeltaan melko rauhallinen ja osa on hyvinkin oma-arvontuntoisia. Toiset voi olla todella avoimiakin vieraita ihmisiä kohtaan, kun taas sitten toisilla on hieman sellaista varautuneisuutta. Suuri osa Amerikan Akitoista ei tule toimeen vieraiden koirien kanssa. Siirtävät kyllä tietyn matkan päästä, mutta läheistä kontaktia tai leikkimistä niin harvemmin nähdään. Amerikan Akitoilta löytyy muun muassa riistaviettiä ja vahtiviettiä ja suojelusviettiä. Amerikan Akitan kanssa voi harrastaa melkeinpä mitä vaan, jos tiedostaa sen, että se ei välttämättä jaksa kovin pitkään samoja toistoja, eikä välttämättä sitten edetä harrastuksissa suoraviivaisesti. Ja lajissa kilpaileminen ei välttämättä onnistu ollenkaan. Ehkä eniten Amerikan Akitoiden kanssa harrastetaan näyttelyitä. Oma perhe ja läheiset ihmiset on Amerikan Akitalle se tärkein asia niiden elämässä.